nyt pidetään silmät kiinni, keskitytään siihen omaan, keskitytään kuuntelemaan toisiamme. Niin tämä on näinkin yksinkertainen tämä ohje, eli tässä oli SOSTE-risteily. Kysymys. Jos sanoo saman aikaan toisen kanssa, niin palataan alle. Just näin. Hyvä Antti. Antti on pelannut aikaisemmin. Joo, mutta ymmärtääkö kaikki tästä vai vaatiinko vähän lisäselitystä? En kyllä ymmärrä. Eli ollaan piirissä ja nyt just tosiaan, jos te tuutte tänne piiriin kaikki niin kuin aika silleen lähelle toisiaan. Heidi myös. Ja yksitellen lähdetään sanomaan kirjaimia ja mennään SOSTE-risteilyn mukaan kirjailuja. SOSTE-risteily. Ja aloitetaan tietysti sieltä S-stä. Joo, ja sit silmät kiinni voidaan yrittää ja sit voi vähän nojaa seinään, jos tulee merisikä. Silmät kiinni kaikilla ja kuka tahansa meistä tässä piirissä voi sanoa sen ensimmäisen S siellä ja sitten myöskin ne seuraavat kirjaimet. Mutta jos käy niin, että me sanotaankin samaan aikaan se, niin mehän sitten aloitetaan sieltä S-stä taas. Ja Tuomo, ootko sä valmiina? Ja Se menee jo. menee. Okei, se on. Eli välttämättä mä en sano vaikka mitään. Välttämättä sä et sano mitään, jos et sä halua sanoa mitään. Mutta kuunnelkaa toisianne ja kuunnelkaa. Ja olkaa myös rohkeita sanomaan. Vaikka tulisi mokaa, niin kun tiedetään, niin sehän on lahja. Ja silmät kiinni. S. O. S. T. E. R. I. S. T. S. O. S. T. E. R. I. S. T. E. S. S. O. S. O. S. T. E. R. I. S. T. E. I. L. Y. Ja sit kaikki yhteen ääneen. Vähän mitä sä haet? Mut hei, kiitos teille ja mukavaa iltaa ja mukavaa huomista päivää ja kiitos meidän puolesta. Kiitos.